moottorissa, kun on, se on tarpeeksi täynnä kylmää ilmaa, niin mä alan polttamaan ja lähdetään lentämään. Ensimmäinen onnistunut ihmisen ilmalento tapahtui Pariisissa 1783. Veljekset Montgolfierien valmistamalla kuumattelupallolla. Parisenkymmentä minuuttia kaksi urheaa ranskalaista aatelismiestä lensi ja ehjänä alas. Sitä ensimmäistä onnistumista juhlittiin kuplajuomilla ja niin me on tehty siitä lähtien. Aina onnistuneilla.
mukavalle lentoseuralle. Kiitoksia. Kiitos. Turvallisesta matkasta. Eikö tarttunut jalkalle? Se on ehkä vähän kompakti, mutta...